Jaha, nyt täytyy tehdä sillä lailla, vaihtaa vähän isompaan peliin. Ai teet lumessa saatana. Käsiä rupois päätä. Niin. Virtaa. Sitten tuosta vedetään nuppulaa. Täällä on taas tiilimies perkele ollut. Hehkut kun valot himmenee. Vähän kylmä. Jumalauta. Ne on kaasuvoisilta käy. Indikka 533. Mites nää vaihteet täällä menikö? Kai niin joo, piti laskea tuo terine, kun laitetaan panko perään, mutta näihin tuli ja kun tunnelmiin. Tää hyvin laskee. Hitaasti, mutta varmasti. Joo, täällä on vesurikin. Tiilimiehen vesurikin.